Kestävä kehitys ja ilo. Minun nimeni on Jussi Hannunen ja on ilo olla täällä TAMP-konferenssissa puhumassa aiheesta, joka on minulle tärkeä. Esityksen tarkoitus ei ole todistaa mitään, ei oikeastaan edes vakuuttaa ketään. Tulen yrittämään selittää, mitä ajattelen ja miksi ajattelen. Tarkoitukseni on, että tämän esityksen jälkeen kuulija ymmärtäisi näkökulmani ja pystyisi muodostamaan oman käsityksensä siitä. Esitän kohta yhden väittämän ja loppuesitys on kertomus siitä, miksi olen tätä mieltä, miten olen tullut näihin ajatuksiin ja mitä tästä mielestäni seuraa. Väittämä on: kestävä kehitys ilman iloa ei ole kestävää. Kiitoksia. Siinä melkein kaikki sisältö. Mutta sitten, miksi olen tätä mieltä? Ja tämä nyt on vähän tällainen matka omaan ajatteluuni. Vuosia sitten, nyt jo yli 15 vuotta sitten, tapani mukaan ajattelin satunnaisia juttuja ja tuli tällainen mieleen, että hauskuus on hassu termi ja käsite. Että mitäs se nyt oikeastaan itse asiassa, mitäs hauskuus itse asiassa onkaan. Ja tapani mukaan menin katsomaan, että mitä Wikipedia sanoo. Ja englanninkielinen Wikipedia, koska se oli siinä vaiheessa paljon kehittyneempi. Eli termi fun. Ja myönnän hämmentyneeni. Vaikka en ollut aiheeseen kovin paljon perehtynyt, niin englanninkielinen Wikipedia ei sisältänyt ollenkaan artikkelia termille fun, vaan viittasi termiin recreation, eli virkistys tai ajanviete. Mutta eihän ne ole samoja asioita. Onko fun, hauskuus, niin tyhjä termi, että se ei ansaitse omaa artikkelia ja sen voi kuitata vaan virkistyksenä? Ei. Tässä on jotakin pielessä. Mutta tämä pielessäolo sai olla yli 3 vuotta englanninkielisessä Wikipediassa. Ja tämä ei ollut ollenkaan mikään Wikipedian alkuvuosia, vaan 2007-2010, jolloin Wikipediassa oli jo paljon sisältöä, se oli varsin kypsä palvelu, ja se oli merkittävä kehittyvän internetin, kulttuurin ja näkemysten keskittymä. Jotakin patologista tässä on. Englanninkielinen maailma niin ohittaa termin fun viittaamalla virkistykseen. Onko hauskuus pelottavaa? Tällainen ajatuksen siemen, kun jää päähän, niin alkaa huomaamaan samanlaisen ilmiön esiintymistä muuallakin. Tässä samat 3 tyyppiä, jotka olivat siinä ihan ensimmäisellä slaidilla. Mutta vähän eri vinkkelistä nähtyinä. Ensimmäisellä sivulla Demokritus oli eutymian, kokonaisvaltaisen hyvän elämän, ilosta lähtevän hyvän elämän näkemyksen esittäjänä.
Mutta jos Demokritos jostain muistetaan, niin hän ensimmäinen asia on kyllä atomismi. Eli teoria siitä, että materia koostuu atomeista. Ja Demokritos on ainakin länsimaisessa ajattelussa, ainakin meille jälkeenjännessä ajattelussa ensimmäinen, joka tämän ajatuksen on esittänyt. Mutta ei hän tiennyt, ei hänellä ollut mitään syytä tietää tätä. Hänellä ei ollut minkäänlaista empiiristä kokemusta atomeista. Se oli vain hypoteesi, arvaus, jonka hän esitti. Se, että hän sattui olemaan siinä oikeassa, oli ihan säkää. Se ei ollut minkään suuren tiedon luomisen prosessin lopputulos, vaan se oli hyvä arvaus. Ja tämä hyvä onnekas arvaus arvostetaan tärkeämmäksi asiaksi kuin hänen hyvän elämän teoria, joka perustuu ilolle ja naurulle. François Rabelais, varmaan vai olisiko Rabelais, ranskalaisen romaanikirjallisuuden yksi isistä 1400-luvulta. Hän kirjoitti tarinoita jättiläisistä Gargantua ja Pantagruel, jotka kestävät ihan lukemista tänä päivänäkin, ainakin suhteellisen tuore käännös Pantagruel oli hyvin luettava itselleni teinivuosina. Hänen tekstinsä oli hyvin suosittuja myöskin omana aikanaan. Hän on nimittäin erittäin hauska. Hänen huumorinsa tosin hyvin maanläheistä ja ruumiillista. Joten jos hänet jonain muistetaan, hänet muistetaan yhtenä ensimmäisistä tärkeistä renessanssihumanisteista. Erityisesti katolisen kirkon papiston valtaa vastaan taistelleena, vapaa-ajattelijana. Merkittävä panos länsimaisen kulttuurin kehittymiseen sekin, mutta on aika selkeää, että hänet muistetaan mieluummin siitä kuin hänen pieruhuumorikirjoistaan. Ihan puhtaasti tällaisista nolostussyistä. Johan Huizinga. Minulle hänen tärkein työnsä käsitteensä on homo ludens, leikkivä ihminen. Ihmiskäsitys, ihmiskulttuurin käsitys, joka korostaa leikin merkitystä ja leikin tärkeyttä monenlaisessa uuden kulttuurin luomisessa. Mutta Huizinga kyllä useimmin mainittaisiin modernin kulttuurihistorian perusteena. Ja täysin validi kontribuutio sekin hänen kulttuurihistoriallinen keskiaikatutkimuksensa on parhaan tietoni mukaan oli mullistavaa. Ja sitten hän ansaitsee kulttuurihistoriaperustajan nimityksen, mutta mielestäni on merkille pannetavaa, että hänen akateeminen kontribuutionsa kulttuurihistoriassa muistetaan ja korostetaan ennen hänen homo ludens
ihmiskäsitystään. Nämä kaikki 3 tyyppiä, vain hyvin nopeautos. Vastaavia löytyisi varmasti kymmenittäin, jotka selkeästi muistamisen arvoisia, arvostamisen arvoisia ovat länsimaisen kulttuurin tekijöitä eri puolilta historiaa. Mutta kyllä se mitä heistä sanotaan, valikoituu aika puhtaasti sisäsiisteys, akateeminen uskottavuus perusteilla, eikä siinä ole hirveästi tilaa heidän ruumiilliselle, nautinnolliselle, nauravalle, leikkivälle näkemykselle. Vähän käsitte sitten vähän Suomeen päin. Vaikka yksi kuvista onkin saksalainen. Niin se tuntuu niin suomalaiselta, että pistin sen siihen. Silti. Räkänokastakin tulee mies, vaan ei tyhjän naureista. Suomalainen sanonta, kansanviisaus, aivan hirvittävä. Kirjastofi mainitsee, että ensimmäinen kirjallinen versio tästä löytyy Lönnrothilta jo, ja että sananlaskut kuvaa suomalaista vakavaa ajatusmaailmaa. Tyhjän nauraja on vaarallinen, se on kaikista alin. Se on sellainen, jota ei pidä sallia. Oma huumori on kaikista tuomittavinta. Asioiden näkeminen oman huumorin kautta vähän toisella tavalla on pahin synti, jonka lapsi voi, jonka lapsessa voi nähdä. Vakava ajatusmaailma ehkä enemmänkin hyvin tunkkanen, väkivaltainen, erilaisuuden kieltävä, naurua pelkäävä ajatusmaailma. Vähän laajemmin. Pönöttäminen ja turhan tärkeys, kyynisyys on hyväksyttävämpää kuin ilo tai nauru. Mun mielestä tämä on yksiselitteisesti haitallista. Ilo, nauru, leikkisyys on erinomaisia ympäristöjä luottamukselle, luovuudelle ja rajojen kokemukselle. Ilo on lähellä psykologista turvaa. Nämä on kaikki asioita, jotka ennakoivat innovaatiota. Jos yhteisössä on iloa, niin voidaan olla aika varmoja, että siinä yhteisössä ei ole syvällistä pelkoa. Tietenkin ilon pitää laitoa, mutta joku tällainen pitää näyttää, tuntua uskottavalta, tuntuu vallitsevan. Ei luoteta itseemme riittävästi, että sallittaisiin itsellemme ilo. Meitä vaivaa jonkinlainen uskottavuuskateus. Rakennetaan mieluummin murjottavaa keskinkertaista yliopistoa kuin iloista maailman parasta ammattikorkeakoulua. Halutaan vakava, arvostettava, hieno akateeminen kirjasto, jossa ehdottomasti ei saa nauraa.
No okei, miksi tällä on merkitystä? No osittain sen vähän tuossa sanoin, viittasinkin siihen innovaation ennakkoehtoihin. Vähän konkreettisesti, ilon pelko johtaa huonoon suunnitteluun. Korkeakoulussa se näkyy hyvin tyypillisesti opiskelijoiden pelkona. Henkilökunta, opettajat vierastavat opiskelijoita. Ovat peloissa, pelkäävät kohdata opiskelijoita vertaisina. Se näkyy omistajuuden puutteena, tyhjänä kampuksen irrallisuutena, syvän yhteisöllisyyden puutteena ja syvän yhteisöllisyyden vastustamisena jopa. Siisteille arvokkaille huonekaluille on tilaa, opiskelijat vaan ei mahdu samojen seinien sisään. Nehän voisivat likastaa huonekalut. Vastaavasti sitten kestävässä kehityksessä. Ensinnäkin kestävä kehitys on todella tärkeää. Niin tärkeää, että tuntuu, että kun puhuu kestävästä kehityksestä, niin pitää olla vakava, vihainen, angstinen. Koska muuten loukkaa kestävän kehityksen tärkeyttä. Tämä kuitenkin uhkaa sulkea kestävän kehityksen ulkopuolelle ihmiset, jotka nauttivat ongelmien ratkaisusta. Ja joille työkalut on iloinen asia. Eli insinöörit ja suunnittelijat. Tämä on mun mielestä versio pönötysvirheestä siitä, että kaikista tärkeintä on, että näyttää vakavalta. Ollaan kateellisia muiden alojen uskottavuudelle, muiden alojen nauttimalle arvostukselle ja yritetään kompensoida tätä olemalla helvetin vakavia. Sustainable Development Goals ei sisällä näkökulmaa iloon, nauruun tai nautintoon. Tällaisena SDG sisältää epärealistisen kestämättömän ihmiskuvan, eli on epäinhimillinen. Kestävä kehitys toki on muutakin kuin SDG, mutta SDG on merkittävä ilmentymä kestävän kehityksen ajattelusta. Se on kestävän kehityksen keskeinen työn keskeisiä tuottouksia globaalisti, ja koska se on itsereflektio, se on kestävän kehityksen itsestään tekemä reflektio, itsestään tekemä ohje, se kuvaa hyvin vahvasti kestävän kehityksen mielenmallia, toimintatapaa, heikkouksia. Ja asettaa vakavan kysymyksen, onko kestävä kehitys ilolle vihamielinen ja sitä kautta kestämätön.